Hola, meikäläisen nimi on Jonnoloks ja tervetuloa uuden videon pari. Tämä video aiheena on Jonnoloks Vlogs 20/50. Joo. Näin on. Mä miettisin, että pitäisikö alkaa heti kuvailemaan uutta mä tahdon laulaa. Kia tuo showta taas. Kuvata heti putke 19. Ja toi video. Luikahtaa sinne väärään kurkkuun. No. Perhana. Myötuulta yläpuolellamme kaikuu kalttioilla ääni totuuden. Voi voi. Toto filosofia. Mä mietin oikeesti, mitä tapahtuu tälle kämpälle, jos täällä joudun muuttama pois. Kuusi päivää sitten on striimannut tai filosofi. Ai joo. No. Pitäisikö oikeasti vetää sitä toinen jakso putkeen? Että saada sen joskus se valmiiksi. Mä luulen, että mä saan tämän vuoden aikana valmiiksi, koska onhan tässä päiviäkin ennen joulukuuta. Miettikö, jos joulukuussa tulisi valmiiksi, en tiedä. Tavoitteena olisi viimeistään joulukuussa tulisi valmiiksi toi mä tahdon laulaa kiertueen show. Milloin me ollaan aloitettu toi show 2 kuukautta sitten? Ja mikä päivä? Kolmas kuuretta on alkanut. Mä tahdon laulaa kiertueen showman. Uusi yritys. Kun viime vuonna meni heti pieleen. Toivottavasti on lättyski konsertti. Ei mene vielä, kun se tulee sitten liveinä kuvattua.
Et näin poispäin. Niin, tultiin tosiaan nyt sitten tänne ravintola sivuraitelle päin syömään, ja Martulla on siinä lounaana kebabia ja ranskalaisia ja salaattia niin hyvänen. Joo. Mutta joo, se on maro. Tilaa kanavaa, jon tuloks, ei muuta.